Jää rauhan hei. Rauhan saa. Hui! Nyt tulee. Älä puu keskittisiä ottelemisen, hei! Kyllä teet hommia nyt, et välitä siitä, että se soittaa suunta sulla. Painat hommia nyt. Painat hommia nyt! Teet töitä nyt! Älä jäsiä ei! Tässä se oikein jalka edes ja äänestät sitä oikealla nyt! Teet töitä siellä oikealla kädellä. Sisäjalka! Pistä sen juoksemaan sinne! Pistä sen juoksemaan sinne! No niin, pidät sen liikkeellä, just tollaan. Et pakita menet eteenpäin! Molemmat jalat on paskana! Just noin! Nyt se oikea jalka sinne eteen! Tässä on oikea jalka edessä kuule! Sisäjalka! No niin, sit sillä oikealla kädellä oot tekee hommia nyt! Sisäjalka on vapaa, hei! Et pakita, vaan eteenpäin! Sormunen, potki sitä jalkaa, hei! Just niin, pistä se liikkeelle! Pistä se liikkeelle! Painosta nyt! Sun pitää painostaa kiinni sinne! Takaisin kiinni sinne! Oikealla kädellä lähdetään avataan! Jokainen osuu! Jokainen osuu! Painat hommia! Nyt! Jatkat vaan tätä näin! Koko ajan eteenpäin! Painat nyt sinne! Noin! Just noin! Potkuja saa heikkää taaksepäin! Potkuja saa heikkää! Noin! Ne tuntuu! Potkuja lisää potkuja! Sun pitää tehdä töitä nyt! Älä ihmettele siinä, kun mä teen töitä! Ei tarvi tähdä päähän koko ajan! Katso vaan! Jatkat siitä! Noin! Hyvä! Käänny! Noin! Käänny vaan! Noin! Muuttava! Uudestaan vaan! Sinne! Uusi palvi! Palvi sinne! Just noin! No niin, nyt kiinni painat sinne! Oikein jalka edes taas oikein jalka! Painat sinne! Just noin! Päällä vaan! Liikku heikkää! Nyt sun pitää jatkaa! Jatkat kiinni eteenpäin! Noin! Just noin! Uudestaan! Paina vaan! Oikein jalka eteen! Pistät se oikein jalka eteen! Sillä lähdet menemään! Just noin!